Oikein mukavaa maanantaita, uutta viikkoa, alkanutta viikkoa, alkavaa viikkoa, mitä näitä nyt kaikkia onkaan. Kaikille tasapuolisesti. Kyllä. Minäpä ajattelin, kuulkaapas, maistella, hashtag testailla, hashtag arvioida, hashtag analysoida. Tämmöisen Chef Select prosciutta kotoi nyt on. Fresh stone baked pizza Italian style. Vaikuttaisi, että täytettä olisi kyllä ainakin ihan kuhtalaisesti. Pikaisella katsauksella, vilkaisulla. Tämä on kinkku mozzarella pizza. Valmistus, poista suojakääre, kuumena pizzaa. 2,5 astaisen uunin alatasolla, kiertoilma ihmeessä 200. Joo. Kyllä. Tehdäänpä semmoinen peliliike tässä nyt. Ventatkaapas siinä kotvanen. Aukaisen tämän. Sikäli mikäli saan. No. No perhonen. Mulla on niin lyhyet kynnet, että ei enää nyt oikein. Ei tämä ole todellista. Siitä kai sen pitäisi aueta. Minkäs sille mahtaa, jos sormet on kuin nippu? Sanonko mitään? Nippunakkeja. Joko nyt? Joo. Eiköhän se kohta auki. Veistä apuna pahoitteluni. Johan se rupesi aukenemaan. Noin. Semmoinen. Täytettä kyllä vaikuttaisi olevan aika mukavissa määrin. Joo, minäpä tempasen tämän tuonne kiertoilma ihmeeseen ja ei kun analysoimaan ja arvioimaan ja maistelemaan ja makustelemaan. No niin, sittenpäs ei kun makustelemaan. Siinä on neljässä osassa. Prosciutto vai prosciutta? Fresh stone baked pizza. Paremmin ymmärrettävissä olevassa muodossa kinkku mozzarella pizza. Siinä on tuopillinen vodaa. Ja tiedättekö, minä siirryin tänne pöydän päähän. Ajattelin, näkyisikö tuo luonnon valo tuolta ikkunasta paremmin. Kyllä, ehkä pikkuisen paremmin kuin tuolla toisessa osassa pöytää. Joo. Siitäpäs maistelemaan. Mm.
vähän lämmintä. Muuten silloin lauantaina niin enpäs tehnytkään pizzaa, vaan lämppäreitä. Lämppäreitä pyöräytin. Täytettä on kyllä ihan, voisin sanoa, että mukavasti. Pohja ei kylläkään mikään hirveän rapsakka ole. En tiedä, olisiko pitänyt antaa sitten olla vielä vähän aikaa. Entäs reunat? Reunat! Tuliko selväksi? Entäs reunat? Reunoissa on jonkunlaista rapsakkuutta havaittavissa. Otetaan myös pienet hörpyt vodaa. Kyllä se on raikas ja ravitseva kraanavesi, niin erittäin hyvä ruokajuoma. Tällä kun ei ollut hintaakaan, kun oliko mä 2 euroa? Taispa olla, kuulkaapas. 2 egua. Ja kumminkin tämmönen kohtalaisen kokoinen plätty. Tuotapa tuota. Arvosanaksi. Kyllä minä tätä ostan uudelleenkin. Ei ole mitään valittamista. Täytettä on runsaasti. Maku on hyvä. Kokokin on ihan kuhtalainen. Hinta edullinen. Ehkä olisi saanut olla uunissa vielä joitain minuutteja kiertoilmaihmeen hellässä huomassa. Mutta ei tämä nyt huonoa ole nyttenkään. Latastaan 4/5. Hetkonen pienoinen. Tehdäänpäs vielä yksi pieni lisätesti. Siitäpäs vähän nagajologia, chilikastiketta. Katsotaan, mitenkä rokkaa tämmöisen prosciutta. Pizzan kanssa. Oho, nyt. Tää on nimittäin oikeesti kohtalaisen yrmäkkää soossia. Luirahti kyllä nyt ehkä hivenen enemmän kuin oli tarkoituksenani. No. Ai, siellä noita siemeniäkin näkyy. Noita kun joskus sattuu
puraisee, niin kylläpä kuulkaapas poksahtaa suuhun semmonen mukava lämpöaalto. Kyllähän se toimii. Ostakaapas ihan, jos haluatte ja siltä tuntuu, maistelkaa. Voin luvata, että siinä on jo vähän potkun tynkää, niin sanotusti. Me like. Todella hyvä soussi on kyllä. On ja on. Ja nyt alkaa ruveta nimittäin tuolla kurkussa hieman olemaan semmoista lämmön tunnetta. Niin kuin kuuluu ollakin. Niin, olin sanomassa sitä, että jos nyt ihan täysin vasta-alkaja on, että ei ole pahemmin tämmöisiä chilikastikkeita maistellut, niin olkaa varovaisia. Siinä on kumminkin nimittäin jo ihan kohtalaisesti volttia. Kyllä. Mutta tämmönen testin tyngä tähän maanantai-päivään. Siinä vielä pari slaissia on jäljellä. Täytyy tempasta nämä vielä kituusiin ja hörppiä sitten vedet päälle. Jep. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Erittäin ja oikein ja paljon ja vaikka mitä. Maanantain jatkoa kaikille tasapuolisesti. Moi moi!